Hello! Joku toivo journaling-videoita pitkästä aikaa, niin tässä tulee. Tää nyt ei ehkä ole ihan journaling-video, mutta siihen liittyvä. Me lähdetään huomenna 2 viikon reissuun. Ja mä tein nyt kesälomaa varten, mulla ei siis ollut kesälomaa oikeasti pitkä aika. Mä tein kesälomaa varten tämmösen ihanan junk journal. Insertin mun Traveler's Notebookiin. Ja tää lähtee sit mukaan. Luultavasti vaan tää, en ota bujoa enkä mitään. Ja nyt mun pitäis pakata asioita, mitä mä haluan käyttää tässä. Ja mä laitoin tähän ihan liikaa sivuja, mä en tiedä mitä mä tuun täyttää tän 2 viikossa. Mutta teen kyllä sitten flip-throughun, kun tullaan takaisin. Ja nyt mä oon vaan niinku kerännyt papereita, mitä mä haluan ottaa mukaan. Mä ajattelin, että mulla on tämmönen Marimekon pussi, niin tää voisi olla aika hyvän kokoinen semmonen, että tähän mä saan pakata. Ja sitten yksi tämmönen kansio, mihin mä laitan sit paperit, koska mä haluaisin pysyä suorana. Joo, mä ajattelin, että mä pakkaan tämmöset travel journal kitin. Ja sit mä näytän teille, kun mä oon sen pakannut, että mitä mä laitoin sinne sisälle. En tiedä, onko tämä mielenkiintoinen, mutta mä tykkään katsoa, mitä ihmiset ottaa, kun ne lähtee reissuun ja ne ottaa journaling-juttuja mukaan. Ja koska me kuljetaan lähinnä autolla, niin ei ole semmoista, että pitää ottaa ihan vaan muutama juttu mukaan, että ollaan vaan tylireppureissaamassa, vaan niinku I can take a few things, mutta en liikaa. Okei, moi! En olekaan tästä kuvakulmasta pitkään aikaan kuvannut. Pöytä on edelleen ihan yhtälikainen kuin ennenkin. Sain pakattua tavarat niin kuin halusin. Mä oon aika ylpeä itsestäni, että mulla ei ollut edes niin kuin haasteita minkään kanssa. Mulla on vielä osa jutuista kesken, mutta mun pitää tehdä miljoona muutenkin juttua tänään, niin mä kuvaan tän nyt tässä. Ja sit mä jatkan joskus yöllä, kun en saa nukuttua. Tää on mun Traveler's Notebook. Mä ostin tän aika vasta MyIndianCo:lta. Ja mä oon ihan rakastunut tähän. Tämä on mun ensimmäinen tämmönen niinku oikea Traveler's Notebook. Mulla on ollut, mä en muista minkä merkin, mulla oli joskus. Ja sitten mä oon tehnyt itse. Mut nyt mä ostin tämmösen. Mä tykkään kuinka tää, niinku tässä näkyy tän elämä. Tää on mulla joka päivä mukana. Ja sitten mä ostin pikkupaperilta tämmösen. Siis pikkupaperis myy korvakoruja. Ja mä kysyin, että olisiko mahdollista saada ostettua yhtä ilman mitään niin kuin korvakorukiinnikettä. Ja oli mahdollista, niin nyt mulla on tämmönen ihana kukka täällä roikkuu. Ja sit on mun kynä. Täältä löytyy nyt. Mä en tätä mun Traveler's Notebookin sisältöä muuten muokannu, mutta otin mun tämänhetkisen bujon ja journalin täältä pois, koska näin nyt tuu mukaan. Mä hetken mietin, että otaks mä bujon mukaan, mutta musta tuntuu, että tämän kesäloma-journalin pitäminen on ihan tarpeeksi. Täältä löytyy tämmönen auringonkukka-postikortti. Sitten on tämmönen juttu, minkä mä ompelin tänne itse. Sitten täällä on tämmönen muovinen tasku. Täällä on washi-sämplejä. Ja sitten täällä on jotain kuvia. Tää kuva on ollut tässä taskussa yli oikeasti aina. Ja sitten täällä on tämmönen kitta washi-teippi asia. Ja sitten minä Edgen Coulsard, koska mä tykkään tästä kuvasta niin paljon. Sitten täällä on tää mun kesäloman journal. Mä eilen yöllä maalasin. Tää on meidän mökki, mihin me lähdetään. Ja täältä löytyy ihan sikana eri papereita. Ja tosiaan, jos haluatte, niin kuvaan ehdottomasti flip-throughta. Sit kun tää on valmis. Tää ei varmasti heti loman jälkeen ole vielä valmis, kun mä haluan sit lisätä tänne kuvia kaikkea. Mutta muuten niinku tosi innoissani tästä. Täällä on tämmönen kuva, koska mä aloin tekemään tähän kanteen kollaasia ja sit mä tajusin, että oli väärinpäin tää kirja. Joten nyt täällä on takana tämmönen. Tää on vielä ihan kesken, mutta ostin siis Prismasta tarrakirjan ja leikkasin sen tänne Traveler's Notebookiin sopivaan kokoon. Ja nyt mä voin ottaa tarroja mukaan ilman, että mun tarvii ottaa miljoonaa arkkia. Otan mä arkkejakin mukaan, mut sit kun on niin jotain arkkeja, mistä haluaa muutaman tarran, niin mä heitän ne tänne. Joo. Sitten koska sanoin, että otan arkkeja mukaan, niin täällä on itse asiassa tarra-arkkeja ja jotain pieniä tarroja.
Ja täältä löytyy myös muutama tarra-arkki. Mun pitää käydä nää läpi, että haluuks mä näitä kaikki ottaa mukaan. Mulla lähtee mukaan myös mun penaali. Ja tää on joskus Klasulta ostettu tämmönen tosi kätevä, muuttuu myös kynäpurkiksi. Ja tämähän on siis siitä hyvä, että mulla on tällä hetkellä tämmönen täytekynävaihe. Siis rakastan täytekyniä ihan yli kaiken. Mä rakastan oikeasti kirjoittaa niillä ja mä en tiedä, tuuks mä ikinä palaamaan kuulakärkikynillä journaloimiseen. Käytän niinku kuulakärki- ja geelikyniä edelleen tiettyihin juttuihin, mutta näitä täytekynät on nyt vienyt mun sydämen ihan täysin. Ja täytekyniä, niiden niinku suositeltu säilytys on kärki ylöspäin, ettei ne lähde vuotamaan. Joten ne on nyt sitten hyvin tälleen, että kärki on ylöspäin tässä penaalissa. Tätähän mä kannan siis mun Traveler's Notebookin mukana koko ajan, että on vähän miten sattuu päin, mutta en ole onnistunut näyttämään vielä Nick Nelsonilta, eli räjäyttämään kyniäni. Ja tämähän kaikki lähti siitä, että Nick Nelsonilla oli tämä tismalleen tämä kynä Heartstopperissa, ja mulla oli pakko saada tää, koska why not? Ja nyt mulla on tämmönen pieni kokoelma. Mä voin ehkä joskus puhua näistä enemmän. Joo. Sitten mulla on tää mun ihana hologramminen tasku. Ostin joskus Tokmannilta. Ja täällä on läjäpapereita. Mä yritin ottaa mahdollisimman paljon ohuita papereita, enkä niinku tommosia askartelukartonkei. Niitä on muutama täällä. Mut mä en halua ihan hirveän niinku paksua tosta mun journalista. Niin täällä on kaikkea. Ja näistä puheen ollen mun on pakko näyttää, mitä mä ostin. Yksi päivä, siis Söstrenegrene. Mun lompakko on itkenyt siitä asti, kun tää kauppa tuli Suomeen. Siellä on niin ihania askartelujuttuja ja kaikkea muutakin, mutta yleensä mä ostan sieltä askartelujuttui. Nää origami-paperit. Siis mä käytän näitä just kaikkiin journal-juttuihin, mutta kun nää on kultafoilattuja. Ja siis täällä on yksi, mikä oli ihan mun lemppari, tämä. Tääkin on kultafoilattua. Nää oli niin nättejä. Ja sit kun nää on just tämmöstä ohut paperia, niin näitä on kiva käyttää sit tolleen lisäyksenä tommosissa junk journal jutuissa. Sit päästään itse Marimekon pussiin. Musta tuntuu, että sit kun mä oon kuvannut tän videon, niin mä tajun, että multa puuttuu miljoona asiaa täältä. Mutta toivotaan, että niin ei käy. Näyttää tältä sisältä. Täällä on ensimmäisenä mun Travelers Companyn tämmönen kirjekuorikansio, missä on siis taskuja. Ja mä tykkään tästä, koska tänne voi laittaa kaikkea pientä ja ne pysyy kaikki täällä samassa. Tässä hyötyy papereita. Nää on ollut täällä varmaan siitä asti, kun mä oon tän monta vuotta sitten ostanut. Sitten täällä on journaling kortteja, jotain kuvia. Täällä on kaikissa vähän kaikkea pikkusälää. Postimerkkejä, die-katseja, tarroja. Täällä on, siis kun mä tykkään käyttää tämmösiä ympyrätarroja, ympyräksi leikattuja juttuja eri paikoissa mun journalia, niin mä ostin joskus, olisinko mä ostanut Tallinnasta, tämmösen ympyräleikkurin, ja sit mä leikkelin erilaisia papereita sillä. Kaikkea, mitä mulla oli jäänyt, jotain pientä, mitä mä en käytä muuten enää. Niin niitä mulla on täällä muutama. Sitten mulla on pikkupaperin tarroja, kuvaksini tarroja, Mimmilä tarroja, Sinikara Stationery tarroja ja muita tarroja. Becky Higginsin tämmönen päivämääräleima, jota en oo käyttänyt näköjään vuoteen. Hähä. Viime vuonna syntymäpäivänä, niin olen käyttänyt näköjään. Ja sit mulla on täällä tämmönen tummanruskea leimasin musta. Sit mulla on mun Instax minilink ja siihen filmiä. Tää on siis tämmönen, joka tulostaa noita tommosia Instax polaroid-kuvia. En itse asiassa kutsu polaroid-kuviksi, mut Instax-kuvia. Ja tää on niin kätevä. Joo, mä välillä tulostan journalin kuvia tulostimella, mutta se on aina niin semmonen siirrä kuvat puhelimesta koneelle ja laita ne Word-tiedostoon ja sit keksi minkä kokoisina sä haluut ne ja sit laita tulostin päälle ja tulosta ja
Siis elämä on tosi vaikeeta. Vitsi oli siis. Mutta tää on niin helppo. Yhdistä kännykkä tähän, valitse kuva. Se on tulostettu ja sen saa heti. Ja varsinkin nyt, kun me ollaan reissussa ja mulla ei ole mitään paikkaa, missä tulostaa kuvia, niin mä voin nyt vaikka joka päivä sitten tulostella yhden kuvan. Tai parikin jopa. Tonne mun journalin väliin. Mä oon sakset. Ja iso tämmönen binder clip, jolla mä tykkään pitää noita sivuja auki. Ja sitten mä ostin kans Sjöströmgrenestä. Tää oli aivan ihana. Siis vesivärisetti. Ja täällä on tämmönen, että tätä voi helposti tälleen pitää. Tää oli ensinnäkin siis, tää oli niin kaunis tää paketti. Mä eilen täällä maalailin, mä maalasin sen, mikä siinä mun journalissa oli se kuva. Niin nää oli oikeesti tosi hyvät. Silleen omistan paljon huonommatkin vesivärit. Ja tää oli hyvä tämmönen littano, niin mä ajattelin, että tää on hyvä tämmönen reissu vesiväripaletti. Sitten täällä on muutama kynä lisää. Ensin on vähän teippejä. Tää on kaksipuoleisteippiä. Eli täällä on toinen puoli teippiä ja sitten tästä otetaan tää päällinen pois, niin siitä saa kaksipuoleisen. Sitten mulla on muutama paperiklipsi. Ja washiteippi. Tämmönen ruskee. Winsor & Newtonin tämmönen metallinen. Red gold värissä. Ja mä halusin jotain tusseja mukaan, mutta mä en halua ottaa liikaa. Niin mä otin mun Disney Tsum Tsum. Näissä on tämmönen brush pen puoli. Nyt tämmönen sivelin kärki. Ja sit täällä on tämmönen ihan pieni pikkuruinen kärki. Sit mulla on Mujin liimapuikko. Mä ostin tän yksi päivä kokeiluun ja tykästyin ihan sikana. Mä rakastan oikeesti kaikkea Mujilta. Sit mulla on Mujin 0,38. Muutama poskakynä. Nämä on ainoat, mitkä mä omistan. Ja mä rakastan näitä. Sitten mulla on pinsetit, koska välillä pieniä tarroja on ärsyttävä ottaa. Niin, pinsetit. Best. Ja sitten mulla on lisää lyijyä ja kumi, koska mulla oli tossa mun penaalissa lyijytäytykynä. Täällä on toinen tasku. Ja täällä on ihan miljoona asiaa. Täällä on tämmönen nauha. Sitten on tämmönen pieni lehtiö, missä on vaan ruskeita papereita. Ajattelin, kun toi mun junk journal tai kesäloma journali, siinä on niin värikkäitä sivuja ja aika vähän semmoista niinku kirjoitustilaa, niin näistä saa hyvin kirjoitustilaa. Sitten täällä on tämmönen pieni tarra, vihko, jossa on söpöjä värikkäitä tarroja. Sitten yksi mun lemppari, tämmönen ilmanen journaling tarvike, maalinäytteet. Näistä saa kivoja värejä journalin väliin. Ja ei tarvi maksaa yhtään mitään. Me oltiin siis katsomassa maalinäytteitä yhtä juttua varten. Ja sitten nappasin sieltä muutaman myös mukaan itselleni. Ja sit mulla on täällä Disney-pelikortteja, koska mä käärin näihin vuosia ympärille. Että ei mun tarvii ottaa enempää vuosirullia, vaan niin kuin nää menee tällä littanaan kätevään. Mulla on tämmösiä kuusikulmio-muotoisia muistilappuja. Klasulta joskus ostanut. Sitten täällä on muutama tämmönen vesiväri paperipostikortti. Ihan vaan, jos haluan taiteella jotain. Sitten on tämmönen pieni pussi Mujilta ja täällä on kaikkea mahdollista. Tungin vaan kaiken pienen sälän joskus tänne, mitä siis mulla on välillä kulkenut tää just niinku mun Travelers Notebookin mukana. Täällä on kaikkea randomia. Mä en sitten muista, mitä mä oon sinne laittanut. Sitten täällä on tämmönen pikkuvihko. Ihan vaan, jos tarvii suttupaperia, niin se on siellä. Ja sitten täällä on muutama tarra-arkki. Mulla on emojitarroja. Ja aakkostarroja. Sitten mulla on mun itse tekemiä tarroja. Ja sitten on tämmösiä postimerkkitarroja. Ja sitten mulla on tämmösiä siirtokuva-arkkeja. Pari. Nää on aivan ihania, mun pitäisi ostaa näitä lisää. Nyt mä innolla odotan, että mä pääsen
täyttämään tätä mun journalia. Me ehkä näemme seuraavan kerran sitten tämän Flipthrough-merkeissä parin viikon päästä. Kiitos, kun katsoitte tämän videon ja nähdään ensi videon parissa. Moikka!